Se oli viimeinen valmistava peli ennen EM-kisoja ja mukava voitto siitä niin Ukrainasta, revanssi viime viikonlopusta. Joo, hyvä iloinen esitys, varsinkin ensimmäinen puoliaika. Että se oli nyt enemmän sitä susikoripalloa, mitä tässä viime turnauksessa ehkä vähän jäätiin kaipaamaan. Iloinen hauska esitys ja saatiin hyvä voitto. Onko se vaan kysymys, että tällä viikolla on herkistelty enemmän kuin mitä aiemmilla viikolla treenissä vai mistä se on ollut kiinni? No se voi olla, meillä oli lyhyempi viikko, treeniviikko alla ja pari vapaapäivää turnauksen jälkeen, niin ehkä se auttoi asiaa tähän kerätiin energiaa, että se voi olla yksitekin. Ja Mäkäläisen Ville sanoi, että kun sä heitit kolmosen, niin sulta putosi iso haarniska selästä. Mitä se tarkoittaa? No niin, se on hyvä kysymys. Ville Mäkäläisen sanontoja yleensä aina mietitään, että mitä ne tarkoittaa, että ei muuta kuin tuulta liekkeihin vaan. Mutta voiton kanssa on aina mukava lähteä jatkoon tästä näin ja pari päivää Suomessa lepoa, sitten Ranskaan matkaa ja positiivisen mielin EM-turnaukseen. Joo, kyllä tämä oli paras mahdollinen varmasti kerralli harjoitus pelata mahtavan kotiyleisön edessä. Hyvällä fiiliksellä hyvästellä fanit ja tai sanotaan että ei hyvästellä vaan nähdään viikon päästä uudestaan. Erittäin hyvin mieli Ranskaan ja hyvin valmista. Ja faneista vielä. Suomessa pelattiin kaksi valmistavaa ottelua, ulkomailla pelattiin 6 tai 7 peliä. Tai se on niin, että yhdessä Suomen peissä oli enemmän väkeä, mitä muissa peleissä oli yhteensä ulkomailla. Onko Suomessa todella korisbuumi menossa? No kyllähän se on. Se on tosi hieno nähdä, ja, että yleisö ihmisiä kiinnostaa ja ne tulee tukemaan meitä. Että kyllä se on erittäin hienoa ollut viime vuosina aina pelata täällä Suomessa ja näin mahtava yleisö ja isot kiitokset kaikille.